No niin, minusta kuuluu jälleen. Ei tule sellaista hiljaista kautta, kun aikaisemmin on ollut, että mä oon luvannut laittaa videoita ja sit mä oon hävinnyt jonnekin tuhkatuuleen, minne sit sattuukin. Mutta joo, olen edelleen hengissä ja hyvissä voimissa. Mitä nyt pientä väsymystä, mutta ajattelin laittaa videota. Kesä on tulossa, mä olen kaivannut moottoripyöräni esille ja hurrutellut sillä menemään ja ihana fiilis oikeasti. Siis pienet asiat tekee elämästä niin suuren. Siis tiedättekö se semmoiset lapsenomaiset heittäytymiset, kuten esimerkiksi se, että mä päätin viime kesänä hommata moottoripyöräkortin, myöskin mun neuropsykologin suosituksesta, koska hän oli sitä mieltä, että se, että mä saisin moottoripyöräkortin, eli positiivisia kokemuksia, niin se antaisi mulle aivoille viestejä siitä, että vaikka mua väsyttää ja mä teen silti kivoja asioita ja musta tuntuu kivalta, niin sitten ne jotenkin niin kun sit jaksaisi pidempään. Mä en muista, mitä hän sanoi, mutta siis, että hyvien kokemusten kautta pystyy myös palauttamaan aivojen niin kun toimintakykyä siitä, mitä se on ollut mulla esimerkiksi. Ja kyllä sen huomaa taas, kun aurinko paistaa, niin mä pääsen pois tuolta sellaisesta tietynlaisesta horroksesta, missä on koko talvikauden, koska paleltaa ja istuu vaan sisällä, eikä näy valoa. Ja valo on se, mistä minä rakennun. Minä rakastan valoa, valo on mun juttu. Mutta pointtina siis tämä pienet asiat, lapsenomaiset heittäytymiset. Oli se sitten sitä, että sä lähdet lasten mukana ulkona leikkimään tai menet kipeilytelineeseen tai keinut tai ihan mitä tahansa. Se voi olla ihan mitä tahansa. Hyppäät vaatteet päällä uimaan tai nautit elämästä. Mutta se, että monesti niin itsessä huomaa, tai sanotaan, että vanha minä ennen mun sairastumista, niin siihen enkefalittiin, niin mä olin ehkä sellainen, että vaikka mä hain sitä sellaista lapsenomasta heittäytymistä ja olemusta, niin mä saatoin silti olla se ihminen, joka oli tosi pidättyväinen. Että vaikka mä halusin hirveästi tehdä asioita, mä en vaan niin kuin kyennyt. Ja se oli tosi ärsyttävä semmoinen, vähän niin kuin olisi sellainen este tässä niin kuin edessä, että vaikka sä kuinka haluat tehdä asioita, niin sä et vaan niin kuin saa tehtyä niitä asioita. Sä et vaan niin kuin kykene päästämään irti jostain siitä semmoisesta esteestä, mikä sussa on. Ja sä vaan jäät siihen paikoilleen. Ja sit sä mietit vaan mielessä, että vitsi, kun tää oli siellä superkivaa, mutta mä en vaan nyt niin kuin pysty tekemään sitä. Ja sitten kun sä hyppäät yli siitä esteestä, mikä sulle tulee siihen, mä en edes tiedä, mikä se esteen nimi on, mikä se ikinäkään, jokin blokki, mikä aikuisille tulee. Mutta kun sä pääset yli siitä blokista, niin sit sä huomaatkin, että sulla on hemmetin hauskaa. Että kun sä vaan niin kun astut sen rajan yli, kun sulle tulee se este, niin sit sä huomaat, että ihan supersiistiä. Siis mullahan oli alussa niin, että kun mä tein tämmöisiä heittäytymisiä, saattoi olla Leos leikkimässä poikien kanssa, kun oltiin, että mä hyppäsin johonkin sinne vaahtomuovimereen tai lähdin kiipeilytelineen tai sinne ylös kiipeilemään ja laskemaan niitä mäkiä, niin ensin oli vähän sanoa, että no, mä nyt menen lasten mukana. Mutta sitten mä huomasin, että se on oikeasti hauskaa. Samalla johonkin kiipeilypuistoon, missä on niitä, siis vajeri, niitä juttuja siellä ylhäällä, missä kiivetään, niin ihan superhauskaa. Ihan kaikki tämmöiset heittäytymiset lasten kanssa uima-altaassa, käsillä seisontaveden pohjassa, sukelluskilpailut, siis kaikki semmoinen lapsen omanen, mitä on niin pienenä tykännyt tehdä, mistä on nauttinut ihan suunnattomasti. Piknikit takapihalla, semmoisia pieniä asioita. Jätski, kun on tosi hieno päivä, pojat aina pyytää, mennään heti hakemaan jäätelöt, kun on tosi kaunis päivä, niin se on aina meille merkki siitä, että me voidaan herkutella. Mutta semmoisia tosi pieniä yksinkertaisia asioita, niin poistetaan se blokki sieltä. Siis se on niin inhottava se blokki, kun se tulee aikuiselle, ja minä en ymmärrä, mikä se on, mutta se on niin hemmetin ärsyttävä. Mä muistan sen tunteen, kun mulla on ollut se. Ja mulla vieläkin joskus saattaa tulla sellainen tunne, että en mä nyt voi tehdä noin. Mutta sitten että miksi en voi? Totta kai mä voin tehdä niin. Ja mä haluan tehdä niin. Mä haluan olla se lapsi, se pikku Anna, ketä juoksee ja pitää hauskaa, koska se on ihan superkivaa tehdä asioita ihan niin kuin oman niin kuin sydämen ja sielun tarpeesta, kun sua leikityttää, kun susta tuntuu, että sä haluat vaan niin kuin päästä irti siitä aikuisuuden roolista ja siitä tietynlaisesta käytösmallista, että sä et voi tehdä asioita sillä tavalla, kun sä haluat. Niin mene ja pidä hauskaa. Tämä oli mulle niin kuin tämän päivän tämmöinen niin kuin extempore ajatus, kun mulle tuli. Joo, mutta siis, mä en tiedä mikä teidän fiilis on nytten. Mulla on tosi odottavainen fiilis tästä kesästä, tulevasta kesästä. Ja vaikka on tämän kevään aikana tapahtunut todella paljon, nyt on se hevosen vuosi. Ja mä jotenkin asetin hirveästi tavoitteita sille, että tämä on nyt sen muutoksen, semmoisen niin uudelleen rakentamisen vuosi, koska siis viime vuosihan oli muutoksen vuosi. Ja mulla oli valtavia muutoksia, kuten mun avioero ja muutto.
ja omilleen asettuminen, asuntoni remontointi, ostin oman rivitalon ja tällaiset asiat. Mutta se, että miten paljon mä luovuin vanhasta tullakseni vuoteen 2026, niin mä oletin, että tämä alkaa niin kuin heti mulla tämä uudelleen, niin kuin, tietysti niin kuin uuden rakentaminen, semmoinen ihana elämä, ja nyt mä vaan niin kuin saan pelkkää niin kuin ihanaa rakkautta mun elämään, ja mulle tulee koko ajan kaikkia uusia tilaisuuksia ja vaikka ja mitä. Mutta ei ole ihan lähtenyt sillä tavalla, mitä mä ajattelin, se ei haittaa mua ollenkaan, koska mä oon todella toiveikas siitä, että mitä kesä tuo tullessaan. Ja musta tuntuu, että tosi monille ihmisille tämä alkuvuosi on ollut ehkä hiukan vielä semmoinen haastava, että siellä on ollut vielä sitä vanhan purkamista ja poistamista, mikä blokkaa sitä ehkä sitä semmoista tietynlaista niin kuin virtausta, että sä pääset siihen jälleen rakentamisen piiriin. Ja mä toivon, että mulla se alkaa olla niin kuin selätettynä. Mä oon tässä tämän vuoden puolellakin joutunut hoitamaan tietynlaisia asioita ihmissuhdepuolella. Sitten mulla kuivuu huule koko ajan. Niin joutunut hoitamaan niitä tämän vuoden puolellakin. Mä oon joutunut luopumaan tietyllä tasolla energeettisesti tietyistä ihmisistä. Ja se ei ollut kauhean kivaa, mutta mä luulen, että se oli tarpeellinen tälle vuodelle, koska mitä enemmän me puhdistetaan sellaisiakin ihmisiä meidän elämästä, joiden energia jotenkin niin kuin laskee sun energiatasoa ja se vaikuttaa sun kokonaishyvinvointiin, sun olemukseen, sun tekemiseen, sun ajatuksiin, niin sen parempi on hävittää nämä ihmiset. Ja minäkään en siis ole hävittänyt näitä ihmisiä muuten, mutta kuin energeettisesti, eli siis sillä tietyllä tasolla päästänyt irti siitä vallasta, jota he ovat pitäneet minussa niin kuin ehkä alitajuisesti. Ja puhutaan siis ihan niin kuin kuitenkin lähipiiristä. Että kyllähän ne ihmiset siellä edelleen on, mutta mä en anna heidän niin kuin tekemisten ja sanomisten vaikuttaa itseeni enää, vaan mä päätin, että minä olen tämän elämän omistaja. Tämä on mun elämä, mä rakastan mun elämää ja mä rakennan siitä just sellaisen, kun mä itse haluan. Ja mulla on aivan se ja sama, mitä joku sanoo mun elämästä, tai mitä joku sanoo siitä, että mitä mä teen tai mitä mä sanon tai millainen mä olen, koska mä olen täydellinen just sellaisena kuin mä olen, niin kuin sinäkin, me kaikki ollaan. Meissä ei ole virheitä. Meissä ei ole mitään puutteita. Me ollaan täydellisiä sellaisina kuin me ollaan. Ja kaikki se, mikä meidän ympärillä on, niin se muovautuu meidän mukaan. Et mitä enemmän sä uskot siihen, että sä oot kykenevä, sä oot rakastettava, sä oot ihana, sä oot upea, sä oot kaunis, niin sitä ihanempia ne ihmiset on sun ympärillä. Ja sitä ihanemmaksi se ympäristö muuttuu ja se muovautuu. Että sä rupeat näkemään niitä kauniita asioita, sä huomaat niitä ihania ihmisiä. Sun elämään ei tule enää huonoja ihmisiä. Sun elämään ei astu yksikään menninkäinen, joka sanoo, että nyt on semmoinen homma, että sä et voi olla onnellinen ja tehdä sun elämästä kamalaa. Mutta se on susta kiinni. Se on sun asenteesta kiinni ja se on sun maailmankatsomuksesta kiinni, mutta sä pystyt tekemään niitä asioita. Sä pystyt muovaamaan sun elämän just sellaiseksi, kun sä itse tahdot ja haluat. Ja tee siitä kaunista, tee siitä sun näköistä, ole oma itsesi ja rakenna sun elämä rakkaudelle, positiivisuudelle, onnellisuudelle. Ja vaikka välillä on päiviä, kun tuntuu, että mikään ei toimi ja kaikki on niin kuin persiistä oikeasti, mullakin on sellaisia päiviä ja sellaisia hetkiä, niin joka kerta mä silti aina mietin, että okei, tää on nyt tää yksi päivä, ja se täytyy olla tässä. Tässä on joku tämmöinen homma, miksi se tulee. Mutta mä löydän silti sieltä niitä positiivisia asioita, koska kun sä saat sen positiivisen mentaliteetin, minkä kanssa elät, niin sun elämään ei tule vaikeuksia, mitkä vaikuttaa suhun negatiivisesti. Ja se on vaan niin uskomatonta. Se on niin uskomatonta, mutta se on niin kaunista, ja se pitää paikkansa. Ja mulle on joku ihminen joskus sanonut, että ei se voi pitää paikkaansa, että kun sä rupeat ajattelemaan positiivisesti, että sun elämästä häviää negatiivisuus. Mutta kyllä se vähän häviää, koska sinä rakennat sun elämässä. Sinä olet oman elämäsi luoja, sinä luot kaiken kauneuden ympärillesi, sinä päätät ja määräät, kuka sinä olet ja mitä sinä teet ja millaisia ihmisiä sä kohtaat. Joten nosta itsesi jalustalle, arvosta itseäsi, rakasta itseäsi, kunnioita itseäsi ja näe, että kuka sä oot. Sinä, vahva, ihana, upea ihminen. Näe itsesi ja anna muiden nähdä sun valo ja rakkaus. Se, mitä sä kannat täällä, sun sydämessä, sun sielutasolla. Ja rakenna sun unelmien elämä olemalla oma ihana, rakastettava, kaunis itsesi. Ja luota siihen, mikä sä oot. Luota siihen, mitä sä sanot ja mitä sä teet. Äläkä välitä mistään energiasyöpöistä. Anna niiden mennä. Eks niin? Ihanaa loppuviikkoa. Katsotaan, mitä seuraavalla videolla tapahtuu, mutta tällaisen minä tänään sitten teille tein. Heippa tirellä!